Noniin. Vapahtuu. Missä sä olet? En. Älä nytte hei. Mä menin jo pois. Vitun gei, mihin sä lähet? Haluut sä tän puvun? Tuu vittu mä kerron. Kyyti, tuu kyyti. Eikä ku, tuu kyyti, mulla on hienompi auto. Saatana tollanen rumma gangster paska. Ei oo, tää on vittu hieno, mä seuraan sua. Okay. Tässä on mun pro-auto. Hyi vittu. Niin sä ootkin. Miks ei tää vittu liiku? Mä pääsin vielä. Harrikko! Mä menen sen perään. Harrikko? Mitä vittua? En mä koskaan nähtäis harrikkaa. Pysähdy! Missä? Ei toi harrikka. Onhan vittu, tässä on. Mitä harrikka. Vittu? Tossa toinen, tossa toinen, tossa toinen, mennä, mennä, mennä. Tapan! Harli Davidson, on niin, jää! Oo, nyt mullakin on harrikka, no niin mennään. Missä oot? Vittu homo varo. En mä tiedä, mut Hells Angels. Lol. Vittu, mä oon niin ja mie kädes. Hyvi vittu, mitä musiikki. Mullakin on jotain paskaa musiikki. Ai tää funkia. Vitu Mozartti. Varmaan paska. Tää kaikki on ihan paskaa tässä. Hei tuu, seuraa nyt mua, mennä sinne ostarille. Mennään ostarissa, saat sen vitun puvun. Joo. Noni. Venää, mä laitan sen mappiin. Mä laitan sen merkinä mappiin, missä se on. Ja sit mennään sinne. Mä peruutan, varo. Vittu, mä laitan väärän sen merkin. Mun ei ois pitänyt pistää toisesta. Venä. Noniin. Mä tuun. Venä. Meidän pitää mennä täältä. Ui vittu, mä menin ihan oikein, emmekä. Tule nyt perkele! Oot! Mun peräs on poliisit. Vitun poliisi. Poliisitapaus. Voi perkele. Talakaa! Voi vittu! Verto! Tule vittu! Ne ammuu tää mun harrika. Voi vittu! Nyt lähetään vittu täältä. Voit ostaa ees ja päälle joo, täällä vittu harrika. Mennään ostaa. Voi vittu. Tuu nyt vittu. Eihän meillä ole enää poliiseet. Onhan! Tule! Mä lähden jo sinne. Vittu. On vittu ku mun lagaa, odotas. Miks sun lagaa? Mihin vittu sä ajat? Koska mulla on läppäri. Vittu läppäri. Odota. Voi vittu, mä jumiin mun harrikalla tähän. Perkele. Vittu mä oon jumis. Niin mäkin oon jumissa. Perkele kun lagittaa. Mulla ei laga. Dat lag. Noni, mä sain tän peke. Voi vittu. Nyt sä sit kuolit tää vai? Tää on aika positiivisti, et. Mistä tähän paus. Vittu oikein. Siinä on, hei mitä fani. Vittu. Hyi saatana, täällä on jotain rumia täällä. Mulla ei enää luokaa! Aaaa, fuck, mä en oikein jättää. Hei, tuu katto, mä löysin jonkun asunnon. Tuu. Täällä on joku vittu asunto. Aa, tää onkin kauppa. Perkele. Mä oon täällä takahuoneessa. Tuu tänne. Ai, ton takia meillä on poliisit, koska sä aiot nyt... Miten sä teet? Tule tänne näin nyt, saatana. Siellä on viinakauppa. Niin, mennään täältä takahuoneesta, pöllitään kaikki. Ei, okei, okay, no te rynnäkkö edestäpäin, mä menen täältä takaa. Osta viinaa, mä tapaan sen. Noni, osta viinaa siitä. Big 12 pack. Pick up bottles. Viinaa kaikille! Viinaa kaikille, vitun pappa kuoli. Mä tapoin tän papaa. Mä lävistin se kännissä sen pään. No niin, ota se, pöllitään tämä nyt saatana, sä tarvit rahaa mään. No niin, nyt lähetään vittuun täältä nää ihmiset, jotka... Äkkiä! Sä tarvit rahaa! Mennä hakee nyt auto perkele, hei kaljaa. Taksi! Mä otan tästä tän kaljapöllin, jos lähetään. No niin, mennään sinne ostarille vetään nää aissit. Ihme ais, paskat. Hei, ota mullekin auto! Turpa kiinni! Apua, kyllä et sai mut kiinni. Vittu, ne ottaa mut, hakkaa mut, kun mulla on kaljet. Vittu. Vittu, haista pimpi tulee kimpuun. Taksi.
pimp. Pimppi. Töt vittu. Täällä on poliisi. Missä käy laittaa vilkut päälle? Missä sä olet? Tomme! Mitä tossa äsken kävi? Tuu nyt tänne. Perkele, nyt tärkeä! Poliisit hyökkää. Get the fuck out! Fuck the police! Nyt vittu mennään. Ei saa ee! Mä oon siellä ostarilla. Nyt tule tänne, perkele. Oh jee, yeah. Mä oon ihan kivas paikas täällä ostarilla. Jää, what's up? Ei tuu mun kyyti, mulla on hiaa. Mä oon niin vitu kaunis. Ok, mä oon vaan niin kaunis. Tuu nyt tänne. Oota. Mä parkkeraan sen tohon, no ja joo, se on pöllitty, mä tota ammun sut. Joo. Joo. Okei. Okay. Mä lökötän näitä yhtiä housuja. Sieltä hissistä! Mitä? Mulla on vaan yksi ongelma. No? Täällä ei ole mitään vitu hissiä. Hyi vittu. Tällainen seksikäs kokonaisuus minusta tuli. Auta! Tuun näin, että ylös. Sä olet tuossa alhaalla. Kyllä vain. Odota, minä tulen. Onks mä seksikäs? Vaisin. Hyi vittu. Tää vielä lököttää näit vitu housuja, että stringit näkyy. Hyi vittu, mistä älä käy? Vanha pappu. Mä... Ota, et me saadaan auto. Vittu, älä. Älä ala vittuille mulle. Saatana! Pysähdy vitu taksi. Voi vittu. Missä sä? Miks tää räjähtää joku vitu juttu? Mitä helvettiä? Oh fuck, vittu! Mikä vitu teet sä sulla? En mä tiedä. Nyt tää kyttä saa turpaansa. Noniin, tuu tänne, tuu tänne. Noniin, mitäs sulla on siellä? Noniin, sai vittu kunnolla päähän. Vittu mä lennän jotain. Apua. Se raiskaa naisia. Oh, balls. Ei sillä oo. Et se on vittu nainen. On. Onks se nainen vai mies? No mu... Se on mies. No mä en oo itse. Yeah. Se sinne perseaukkoon, just sinne. Rink. Hyvä. Rinkä. Just sinne. Hyvästi. Tommi. Tommi. Hyvästi. I'm because I'm Batman. I'm Batman. Tuu kyytiin, ajetaan toi paska. Vittu siitä. Batman auto. Ok. You keep doing that, we gonna get pinched. Wow. Nyt äkkiä poliisit tulee. Sitä vittu. Ei vittu, meidän pitää ehtiä sinne, mennä sinne kaupalle. Vittu. Se jäi siihen. Voi vittu. Yhden miehen voimaa, one man army. Noniin. Tee se. Tee se. Mä yritän kaikkeeni. Tee se. Mä tuun messiin. Tehdään tällainen homma. Noni, liiku. Se tippu. Ei vittu, mitä me saadaan tuo tosta? Kato, mä nostan sitä. Eikö tää... Ei tiiä mitä. Mä saan tää käydä kohta paskalla. Ihan rauhassa. Missä? Missä? Mitä? Tuu kyytiin. Mennään nyt sinne kaupalle ja sit hankitaan sulle mönkkäri. Mä haluan aseen kanssa. En mä pysty! Lopeta! Nika, tuu kyytiin! Ei vitu! Mä otan kaikki aseet. No hyvä. Vitu jeppari. No nyt, älä välitä siitä. Tuu mennään. Tässä se on! Let's prevent! Tässä se on. Täältä saa niin ja puun. Täältä saa muutama kupia. Mut mä ostin tää jostain vitu pornokaupasta tää mun vaatteet. Mä ostan kengät, mä oon vitun fruittari. Koinis lukee DC. Ei. Niis lukee CD.
Mut ne on feikit, ei niit saa käyttää. Voi vittu. Would you like anything else? Kato, täällä se on. Ninja puku, tossa. Mun nenän edessä. Sen saa täältä kaupasta. Tule tänne. Mullakin on mönkkäri. Aaaaah! Sä oot kuule turpaas, pojat. Yeah, fuck you, bitch! Vittu! No niin.